Hyvää huomenta kaikille. Pyydän, että otatte paikkanne. Aamupäivän yleissessio alkaa. Meillä on ensimmäisenä ohjelmassa vuoden 2017 terveyspalkintojen jako. Eilen aamupäivällä näimme kuusi ehdokasta tai videot esittelyt kuudelta palkintoehdokkaalta. Hetken kuluttua saamme tietää, mitkä ehdokkaista tänään palkitaan. THL:n terveyspalkinto jaetaan vuosittain. Palkinto on tunnustus vuoden teemaan liittyvälle innovatiiviselle tai poikkeuksellisen onnistuneelle ratkaisulle. Vuoden 2017 terveystapahtuman teemana on Teemme tulevaisuuden. Tänä vuonna palkintoa haki yhteensä 20 toimintamallia. THL:n arviointiraati valitsi hakijoista 6 finalistia, joista esittelyn näimme eilen aamulla. Kaikki nämä 6 finalistia olivat mukana yleisöäänestyksessä. Terveyspalkinnon arvo on 3000 euroa ja yleisöäänestyksen voittaja saa 1000 euroa. Finalisteista valittiin palkittavaksi toimintamalli, joka liittyy vuoden teemaan. Ystävät hyvät, vuoden 2017 terveyspalkinnon voittaa 3000 euroa. Eilen aamulla tässä kohtaa olisimme kuulleet hienon huuliharppuorkesterin fanfaarit voittajalle. Ja nyt valitettavasti en näe muuta kuin tämän viehättävän assistenttini, jolla ei ole mukana huuliharppua edes yhtä neljästä puhumattakaan. Joten me joudumme valitettavasti nyt improvisoimaan tämän fanfaarin. Tämä on aika vaikea juttu, koska meillä ei sitä huuliharppua ole. Ajattelin, että voisimme tehdä se sillä tavalla, että kun minä kertaan tämän vuoden 2017 terveyspalkinnon voittaa 3000 euroa, ja sen jälkeen minä sanon, että nyt kaikki laitamme silmät kiinni, sitten suljemme silmämme, ja kun niitä huuliharpistia oli 4, niin minä lasken 4:stä yhteen, siis 4, 3, 2, 1, ja toivon, että siihen laskentaan liitytte mukaan, silmät kiinni, ja vuoron perään sitten ajattelette niin kuin suosimusjärjestyksessä sitä harpistia, joka teille ensimmäisenä tulee mieleen, ja sitten sieltä 4:stä, kun käytte ne kaikki 4 läpi, niin sen jälkeen sitten julistamme tämän palkinnon voittajan. Nyt joudumme siis näin menettelemään, koska budjetti tämän vuoden terveystapahtumalle on ollut sen verran niukka, että ainoastaan avajaisiin riitti tällaista erityisesiteltävää. Ja nyt joudumme siis improvisoimaan. Ja alkaa nyt. Vuoden 2017 terveyspalkinnon voittaa 3000 euroa. Nyt silmät kiinni. 4, 3, 2, 1, Ice Hearts. Eerikalle kukat. Kiitoksia. Ice Hearts, joukkueurheilun toimintamalli lapsen hyväksi sekä sosiaalityön, koulun ja vapaa-ajan tueksi. Hakija Suomen Ice Hearts ry. Palkintoraadin perustelu on seuraava. Ice Hearts on kehitetty ennaltaehkäisemään syrjäytymistä ja edistämään lapsen kokonaisvaltaista hyvinvointia. Ice Hearts toimintamalli on pitkäkestoista ja kokonaisvaltaista tukea lapsen hyväksi nopeasti muuttuvassa yhteiskunnassa,
jossa lapsen asioiden parissa toimivat aikuiset vaihtuvat usein. ISHAT-kasvattaja sitoutuu lapsen kanssa toimimiseen 12 vuoden ajan. Vaikka ISHAT-toimintaa on ollut jo 20 vuotta, haluamme antaa terveysosuuspalkinnon tälle toimintamallille, koska se sopii erinomaisesti tapahtuman teemaan Teemme tulevaisuuden ja täyttää myös palkinnolle asetetut kriteerit. Lapset ja nuoret tekevät tulevaisuuden, kaikkien on saatava olla mukana tulevaisuuden tekemisessä, eikä kukaan saa jäädä syrjään. Lisäksi palkitaan yleisöäänestyksen voittaja 1 000 €. Yleisö saa äänestää 6 finalistia Innokylän verkkopalvelussa, ja ylivoimaisesti eniten ääniä 534 sai. Ja nyt voisimme kanssa sitten laittaa silmät kiinni ja laskea 1-0. Nyt silmät kiinni. 1. ISHAT. Ja tässä on sinullekin kunniakirja muuttaa tästä tapahtumasta. Onneksi olkoon. Kiitos, kiitos, kiitos. Ja menestystä myös tulevaisuudessa. Hei, kiitoksia kaikille meitä äänestäneille THL:lle. Ehkä kuitenkin eniten mä haluan kiittää lapsia ja perheitä, jotka hyppää meidän kanssa semmoiselle matkalle, mikä koskettaa aivan varmasti. Mä keksin tämän toimintamallin, siis perusajatuksen, pitkän lastensuojelun laitosuran jälkeen. Olin töissä siellä ja se mitä näki, oli aika karmivaa, siis tavallaan se lasten ja nuorten mielenterveysongelmat, koulussa viihtymättömyys, turvaverkkojen puute, tärkeiden ihmisten puute, sitten niiden vanhempien tietysti jaksamattomuus kaikessa. Ja ehkä eniten, mikä mun korvaan pisti, oli se, että aina kun lastensuojelun sosiaalityön kanssa käytiin neuvottelut sen huostaanoton jatkumisesta tai päättymisestä, niin usein sen jälkeen moni sosiaalityöntekijä sanoi, että minkä takia tässä ollaan, kun nämä ongelmat tiedettiin jo niin pienenä näillä lapsilla. Ja sitten mä istuin itsekseni pitkän työrupeaman jälkeen ja mä muistan sen tilanteen vielä. Mä en kauheasti suunnittele elämääni, koska suunnitellessa menee asiat vähän pieleen. Mutta mä istuin sen tuopin kanssa siellä Kustaa Vaasa-ravintolassa. Ja sitten yhtäkkiä jotain rupesi tapahtuu. Se on jotain ihan hyvin hämmentävää, minussa ainakin. Ja mun oli pakko marssia sinne tiskille ja kysyä, että onko paperi ja kynä. Ja siinä pöydässä 20 minuutissa mä tein tämän suunnitelman omasta Dream Teamistä, mihin otetaan mukaan vaan sellaisia lapsia, jotka on tuen tarpeessa. Se, mitä me oikeasti tehdään työssä, on se, että kun meille ohjataan ja annetaan ja äidit tuo meille ne lapset jokaiseen joukkueeseen, joissa meillä on aivan fantastisia kasvattajia, hyvin varovasti lähestytään sitä lasta, jonka perusluottamus saattaa olla jo aika karilla. Me päästään niin lähelle, että me pystytään silittämään sitä lasta. Ja sitten, kun me päästään riittävän lähelle, että kuntoutumista ja hyvinvointia voidaan lisääntyä, niin meidän käsi on jo lähellä sitä sydäntä, joka on jäässä, joka me sulatetaan. Eli sille asialle ei ole mitään toista sanaa kuin rakkaus, ja se puuttuu mun mielestä kaikista valinnanvapausmalleista ja sotesta, ja siihen meidän pitäisi kiinnittää huomiota. Kiitoksia kaikille! Ensi vuonna on TerveSOS 2018, jossa jaetaan seuraavat palkinnot, 3 000 €, 1 000 €. Ja nyt teillä kaikilla on vähän vajaa vuosi aikaa bongata niitä innovaatioita, joita haluatte esittää palkittavaksi.